sehän lähti. Pellit otettaapa nyt poikki ja katsotaan mitä tuolla koneen sisällä näkyy. Tai pellitin sisällä näkyy. Tätä imutetteräkin niin vasaralla pieksetty tuohin lyttyyn. Tää pitää kahto saada tää ennäis korjattua. Jospa sen vielä saais. Hii vitsi, että on likaa. Voi mä oon, tuo on likainen putki. Tää pitäis pissiin lähteä pakoputken yli nostamalla tämä pelli. Valot minä kytken poesa näin. Joo, se on muutenkin jo pilalla. Joko se tuo lähtis tuosta pois? Oh, siellä lähtee pois. On tää neste jonkun verran. Vähän on vajunut tuossa. Pikkusen se vuottaa. No. Siinä olisi nyt pellit auki pikkuvalametista ja ruvetaan vähän zoomailemaan, miltä tämä näyttää. Sitten pitää ruveta miettimään, miten mä rupean tätä purkamaan. Kyllähän tuo tietenkin on jonkun verran pahakuntoisen näköinen ja jos aloittaa tuota allalta, niin näkee, että sillä ihan kelluu öljyä ja sitten tuota niistä koeajovideosta tosissaan, niin ihan hyvä kommentti oli, että tankin alla näkyy kiiltävää märkää ja se johtuu siitä, että sinne valuu polttoöljy tuosta puolen, kun minä ilmasin sitä. Se valuu ja juoksi tuonne tankin alle, mutta myös täällä on tuoretta märkää öljyä ja se pääsee täältä valumaan tuonne tankin lohkon puolelle ja valuttaa tuonne mahan alle tätä tuoretta öljyä ja se tulee täältä. Täältä kun ruvetaan pyyhkäisemään, niin menee sormi ihan märäksi. Eli tämä hydraulikkapumpun ja tuon irrotuskytkimen välinen liitos vuotaa. Solokennaan menee tuonne öljyä. Ja sitten näyttää vuotavan tämä kytkentälaivan tiivistekin tuosta. Niin se puskee sitä märkää tuonne moottorialaossa ja valluu sinne tankin puolellekin jo sitten. Venttiilikoppa. Tuo aika kauhean näköinen. Täällä on moottorisilikoonia, punaista moottorisilikoonia. Ei ole saatu pitämään koppaan, niin on patu silikoonia kaveriksi. Tai entinen omistaja ei ole raskinut ostaa 5-10 euron venttiilikopan tiivistettä, niin on vaan tilannut moottorisilikoonia ja toivonut, että se pitää, mutta kyllähän tuo tihkuu aika rajusti tuota ihan tuosta märkkää öljyä on. Ja täältäkin yllätä näköjään puskee öljyä. Ja tuossahan on peleko, mulla on peleko perissä, että tämä on pultilla vedetty ja läijään tämä koppa. Ja kun se koppa vedetään läijään, niin se lähtee alaosastaan sitten leviämään ja hyvin vaikea saa pitää. Eikä täällä ole täällä ilmanputsarissakaan, ei ole juuri käyty. Ei ole käyty ikinä kahtomassa, on melko kuule paskanen ilmanputsari. Tosi karstane. Ei ole paljon puhisteltu. Ja sitten kun sinne hiekka menee moottoriin, niin totta kai se moottorikin rupeaa kuumaan väljäksi. Tuo kattu vasaralla tuo. Kuppi tuosta rikki. Katsotaan saanko mä tämän entisyyttä. Muuten tää on ihan suorassa, mutta tää kuppi tässä allalla on pikkusen kärsinyt. Tuo hattu jotenkin vähän vääntynyt, mutta kyllä sen sopii varmaan aikaisin. Siinä on syyläri. On se paskanen kuin mikään ja nestettä se pikkusen hukkaa. En tiedä vuotaako syyläri, mutta ainakin vesipumppu vissiin vuotaa. Siellä on vähän juotoksia näköjään tehty ja puuttuko tuostakin lamellia. Lamellia, tuo pitää ainakin
syyläri-korjaamolla käyttää koeponnistuksessa melkein. Katsoa noita lamellia, että pystyykö niitä korjaamaan. Venttiilikoppa on kyllä tosi, tosi pahan näköinen. Täältähän vuotaa pakosarjastakin pakokaasua, eli silloin tiivisteet puuttuu tai on rikki. Tuolla on ihan selvä rako tuolla. Ei näy kamera, mutta kynsi menee tuonne väliin. Sieltä se tsupsuttaa pakokaasu. Tuostakin on näköjään, kato kun musta. Tuostakin on tullut pakokaasu. Tuosta liitoksesta. On se jotakin kuumakestohoppeita käyty lyömässä mukaan koristeeksi. Tämän näköinen moottori. Ei toi nyt atomipommin näköinen päällepäin ole tästä katsottuna, mutta voisi se pahempikin olla. Enemmän märempikin voisi olla, mutta kyllähän sehän jotenkin vuotoja näköjään on. Syöttöpumppu kahtoo näitä pultteja. Ilmaasruvit kaikki, niin kaikki on nyljätty niin ihan pyöreäksi ja pakkosyöttö ei mennä päälle. Ja en olisi kahtonut, onko täällä öljy. Sitten täällä oli, nämä ruuvitkin on kaikki nyljätty ihan pilalle ja nuo säätösysteemit vähän huonossa kunnossa. Täällä on miehekkäitä johtoliitoksia tehty. Tuolla näkyy tuossa vesipumpussa se koivuranka, tuossa nyt näkyy. Siitähän tuo tippas on vettä. Siinä on juorureikkään löyty tikku estämään pahimmat vuoilta. Kyllähän tuolla tiivisteet vuotaa, kun on noin musta tuo. Siellä on vähän hihnat ja tuuletteet nakannut öljyä tänne joka paikka. Siitä me sitä lähdetään korjailemaan. Ei tämä masena tämä ollenkaan, se on korjattavissa oleva mosaahan se on tämäkin. Sieltä kampuran stefaat vuotaa ja syyttää öljyä. Kun meillä tuuletteessa lavat suurin piirtein ehjä on ne. En tiedä, onko se hakannut tuohon syylärin kehikkoon tuo tuulettaja. Semmonen on moottori valmuudissa. Ei muuta kuin vaan ruvettaa nyt aukomaan ja sotasuunnitelmaa mun pitää ruveta tekemään. En oo moottoria ikinä purkanut mistä koneesta. Honda Mankista on purkanut kannen. Se on niinku ainut semmonen ja Suzuki PV-moottorin on purkanut. Jos vaihelaatikko ei oteta moottoriksi, niin siinä on minun moottorin purkamiset. Tuosta vaan poikki. Keula pois. Etuakseli varmaan pitää puottaa ihan ekana sitten poikkeen. Ja pukitetaan tuo etupää ja puretaan raijettaanko kaikki poikkeen. Ruvetaan katkomaan tuosta pisteestä noin pois. Vai pitäisikö etuakseli pitää paikalla ja katkaisukeleikalla vaan siirtää tuo keula sitten vaan tuonne eteenpäin. Saa kommentoja, miten kannattaa lähteä katkaisemaan tämä keula irti. Katkaisukeleikalla eturenkaiden kanssa vaan ilma. Ja tässä nyt näkyy se syy, miksi mä oon se etukehdon vaihtamassa. Eli tästä puuttuu aika miehekäs palaan. Tätä palasta ei pysty korjaamaan, että se tulee tuon näköiseksi. Tämän takia pitää vaihtaa etukehto. Tuolla on vähän oikomista ja ruvetaan tämän etuakselin keinunkin tässä laakeroimaan sitten kuntoon. Täälläkin melkoiset välykset on. Huhui. Melkoinen projekti. Ruvettava panna valametille uusi petipaikka. Tuo pitää neliveto saada nyt halliin. Niin mä oon tuohdannut siivoamaan uutta leposia. Mä ajan sen nyt siihen, kun nyt se on nyt ajokunnossa. Lainausmerkissä ajokunnossa. Niin katsotaan, terähtääkö se käymään. Ajetaan se tuo seinän viereen.
On se näkyvä kyllä tuolla pian. No mä pakko syöttö päälle. Eikö se mene? Mä tuon kytkin vielä pommin ja... Paska kun se ei jaksa käy! Tai sit se vettää niitä iliin. Ei se taas virraa. Nyt pumppa. Tulee ilmaa. Siinäpä se olisi perruttama. Pitää se tuosta ruveta nyt sitten purkamaan, mutta mä oon saanut paljon viestiä. Ihan privaattiviestiäkin on saanut, mutta nostolaitepuolesta on saanut. Elikkä nostolaitteita kannattaisi nyt ehkä tutkia ennen kuin rupeaa moottoria purkamaan. Ja tuo moottorijuttuukin konekansassa sain vinkkejä, että tässä huohotuksia, öljynpaineita, tämmöisiä ruveta. Sitä vähän kahtelemaan ja venttiilikoppaa ehkä poikkeen ja kaikkea tämmöistä ennen kuin rupeaa purkamaan, mutta se pitäisi se moottorikin sitä katella kuitenkin, O-renkkat ja kaikki sylinteriputkista, niin pitää sanoa vielä funtsia, mitä mä sille nyt rupeen tekemään. Läkraitteja tuli 565, eli kävin ostamassa halapoja akkuja, 2 kappaletta jemmaa. Säästi 9 € per akku koosti nytte. Katsotaanpa, onko tuolla öljyä tuolla syöttöpummussa, sen voisi nyt ihan huvikseen kahtoa. Ja toinen asia, tämä suoratin jalaka, mikä on tämä paska kavihommeli täällä, niin täällä huomasin vaan, kun täällä on 4 porttia tässä suoratin jalassa. No takimmaiset putketkin on tuolla kiinni, mutta ne on vaan vasaralla hakattu, nuo kupariputken päät tuolla lyyttyy. Ja sillä tavalla tulupattu tuo suoratihomma. Ja tuossahan tuo putki, niin se on melkein litistetty tukka. Tuo siirtopumpulla tulee syöttö tänne suorattimeen, niin se on melkein tukos. Polttoainepuolessa on paljon ongelmia. Sitten nämäkin, tosiaan nämä suutinputketkin on. Suutin tai sumutinputketkin on väännelty vähän miten sattuu. Mutta katsotaanpa tänne, onko täällä öljyä. Lähtikö tämä yhdellä kädellä tästä auki? Lähti sen auki. Tässä on vissi öljy. Öljyroppu. Ei tuu yhtä öljyä syöttöpumpusta. Aivan kuiva pumppu. Pysynekö edes öljyt tuolla? Liekö runko halaki vai onko vaan tiivisteet propussa ollut paskana ja vuotanut vaan kuiviin tuo syöttöpumppu. Tai sitten ei ole ikinä kehattu sinne öljyä laittaa. Mutta kyllä tämä minun mielestä on se syöttöpumpun öljyntarkistusruuvi. Voi voi. Tämä voi olla aika pahassa kunnossa sisältä tämä pumppu.
Ja miten monta tuhatta tuntia on ajettu öljyttömällä syöttöpumpulla. No pääsi sitä kiinni, ei karkkaa tuo puntti. No joo, siinäpä oli tämmönen, vähän tämmönen spekulatiivilivi, mutta tuota. Ruvetaan nyt miettimään purkujärjestys tuolle keulalle. Korjataanko nostolaitteet sitä ennen vai mitä tekisi? Varmasti on kasausvire tuolla nostolaitteessa. Mä oon sitä nyt rassannut tuossa jo tovin kaikkien noiden vetovastustunnustelijoiden kanssa. Ja asennon säätövipuja tuolla penkialla, niin ei ne vaikuta mitään. Sä vois vielä tuossa pikkusen rassata, mutta pitää vielä funtsia. No joo, se oli siinä. Palataan taas, kun on jotakin uutta tämän kanssa. Ciao, bro.